Pyykin kuivatus ulkona on hyväksi vaatteille ja ympäristölle, ja se on lisäksi taloudellinen vaihtoehto. Brabantian Wallfix-seinäteline on aina käyttövalmis ja vaivaton käyttää vaikka vain yhdellä kädellä. Saat yhdellä liikkeellä käyttöön 24 metriä kireää kuivausnarua, riittävästi täydelle koneelliselle märkää pyykkiä. Sopii myös suurille pyykeille. Uloimmat narut ovat 120 cm pitkät. Wallfix on tuulen kestävä, sään kestävä, tukeva ja valmistettu ruostumattomista materiaaleista. Kaikissa telineen sakaroissa on reijät vaateripustimille. Sopii siis erinomaisesti arempienkin vaatteiden kuivattamiseen. Sakaroissa on reijät vaateripustimille. Sopii erinomaisesti arempienkin vaatteiden kuivattamiseen. Wallfix on varustettu suojuksella tai varastolaatikolla, joten se pysyy puhtaana ja kuivana. Wallfix on helppo asentaa parvekkeelle tai pihalle tai jopa sisätiloihin. Paketti sisältää selkeät asennusohjeet vaihe vaiheelta, tukevat metalliset seinäkiinnikkeet ja porausmallin.